No niin, tervetuloa tänne Koko kesä kalassa blogin viralliseen arvontaan. Arvotaan 1 kappale Koko kesä kalassa vaappuja, jonka on tehnyt Onkimaton Uistinen. Tervetuloa tänne Koko kesä kalassa komiin viralliseen. Otetaan vielä, älä lähde ihan nopea. Joo. No niin, lähtee nyt. Tervetuloa tänne Koko kesä kalassa blogin viralliseen arvontaan. Arvotaan 1 kappale Koko kesäkalassa mallin vaappua, jonka on lahjoittanut Onkimaton Uisti. Spesiaaliväreillä ja spesiaaliuinnilla varustettu vaappu on kyseessä. Teemulla tuossa kädessä. Hieno on. Aloitetaan arvonta virallisena onnettarena toimi Tito Antti. Otetaan. Ei ota. Tervetuloa tänne Koko kalassa komin arvontaan. Arvotaan 1 kappale Onkimaton Uistimen käsin tehty. Ei helvetti. Tervetuloa tänne Koko kesäkalassa komin viralliseen arvontaan. Arvotaan 1 kappale Onkimaton Uistimen lahjoittamia vaappuja. Koko kesäkalassa malli. Spesiaaliväreillä ja spesiaaliuinnilla tietenkin. Onnen poikana toimii Titolan Teemu, joka vetää tätä Koko kesäkalassa piposta nyt 1 arvon. Nosta ylös. Todella ylös. Tässä se on. Laitan uistimen tuohon ja katsotaan. Ja Jussi Kosunen voitti vaapun. Koska se Jussi lähtee vaapun. Näytän vielä tästä läheltä. Olette nähneet Koko kesäkalassa Facebook-sivultakin muista tämän saman vaapun. Niin siinä se on. Voitaisiin tehdä semmonen homma, että arvotaan vielä toinen samanlainen vaappu. Otahan Teemu sitä uusi arpa, niin Joo. otetaan menemään. Nyt tulee kohta 2 lappua. Ei tule kuin 1. Kuva se siellä. Siirkku vanha talo. Onnea voittajille.